Tervehdys Varsinais-Suomesta. Ollaan täällä Loimaan Alastarolla. Ollaan ProAgri ja Länsi-Suomen kasvintuotannon asiantuntijoita. Mä oon Ajosenpää Heikki. Ja mä oon Koivu Anna-Sofia. Ja mä oon Laura Vieraankivi. Ja tänään meillä olisi tarkoituksena vähän näistä maanäytteistä puhua liittyen siihen ympäristösitoumukseen, että siihenhän maanäytteet liittyy ihan sinne pakollisiin toimenpiteisiin ja sekä sitten sinne tilakohtaisiin valinnaisiin on mahdollisuus valita tämmöinen laaja maaperäanalyysi. Nythän tällä uudella kaudella on tullut uutena asiana tähän ympäristösitoumukseen nämä vuosittain valittavat tilakohtaiset toimenpiteet. Ja yksi niistä valittavista toimenpiteistä niin on tämmöinen maaperän seurantatoimenpide. Ja se täytyy olla tehtynä 1.5. jälkeen sen voi ottaa ja se täytyy olla tehtynä tänä vuonna marraskuun loppuun mennessä. Ja siinä on tarkoitus ottaa 2 yli 1.5 hehtaarin perussohkolta yksi näyte. Joo. Siinä vuosittain valittavassa toimenpiteessä maaperäseuranta on muitakin vaihtoehtoja kuin maaperäanalyysi. Aina muistaa tsekata ne tukiehdot. Mut kun on ottaa näytteitä, niin on tärkeää miettiä, että mistä se näytteen ottaa. Joo, ja nyt kun me ollaan tällä lohkolla, niin tämä lohko on nyt selkeästi erilainen täältä alaosasta kuin tuolta yläosasta. Niin otetaan nyt näyte täältä alaosasta ja selvitetään tämän alaosan kuntoon. Niin tässä on maanäytekaire ja se maanäyte pitäisi ottaa silleen, että tässä kun alkaa tämä maaliosuus, niin painaa niin syvälle tuohon maahan tämä kaire. Sitten tulee sopiva syvyys. Voi olla helpompi ottaa jostain maalajista lapiolla ja sitten jos ottaa pohjamaanäytteitä tai happaman sulfaattimaanäytteitä, niin on vaikka tämmöinen maapora, saa haettua tuolta syvemmältä. Eli maanäytteitä otetaan 7 osanäytettä ja ne on sitten hyvä laittaa tuohon ämpäriin. Otetaan tuosta. Saa niitä olla varmaan enimmäänkin, mutta vähintään se 7. Ja sekoitetaan vähän kiviä ja muita pois. Laitetaan rasia ohjeen mukaan täyteen ja nimikoidaan ja numeroidaan. Ja muistetaan kaikki, että niitä näytteitä ei oteta viranomaisia varten, vaan ne näytteet otetaan sitä varten, että me saadaan se pellon maksimipotentiaali ja hyöty käyttöön. Ja sitten syksyllä voidaan yhdessä niitä tuloksia tutkailla.